Honkanen torjuu. Mutta ei torju enää toista. Jarmo Junno pistää ripat sisään. Ja peli. Junno. Nyt katkoo Zakaria loistavasti. Oi oi kun jallittaa. 2-1. Älä herranen aika. Oi oi oi. Zakaria. El Oas. Ja nyt. Nyt löytyy alasuutari. Ja oi oi. Epäonnekkaasti. Tai tämmönen Newtoni omasta jalasta. Jotain pärin. Nyt on jalka auki pärillä, mutta oi oi oi. Ja sitten hakee Pop Tomicia. Tuttu tavaramerkki. Pop Tomicia. Peli 3-1 ratkaisevan tuntuisesti. Ja sieltä terveiset kameralle.